mä sain melkein sydärin. Typerä. Miksi mä laitan aina tommosia herätyksiä? Mä oon ollut täällä vaikka kuinka monta viikkoa. Kohta on ollut jo 3 kuukautta. Mitäs mun pitää tehdä? En mä tiedä. No. Takaisin nukkumaan. Tämä LPS Townin luksushotelli on ihan mahtava. Paljonkohan kello mahtaa olla? Herra jestas, miten paljon. Niinpä tietysti. Herätys! Au! Mä heräsin! Mitä? Oh. Älä koputtele siellä. No, au. Ei kun kato, meillä oli se yksi juttu, mikä meidän piti tehdä tänään. Ei hiisi, niin joo. Äkkiä alas. Ouch. Hyvä luoja, oot sä kunnossa? Jessus. Oot sä kunnossa? Au. Ootko mä kunnossa? Oot sä okei? Okay? Au. Joo kai. Bella, herää. Mä heräsin. Meillä oli se homma tänään. Mikä hisi homma? Halloo, me ollaan oltu täällä julkisten hotellissa ainakin 3 kuukautta, eikä meidän pitäisi palata jo New Yorkiin kotiin. Kotiin, vihdoinkin. Mitenköhän se lento oikein kestää sinne? En minä tiedä. Betsitownista New Yorkiin aika pitkä matka. Käydäänkö me Tokiossa sillä matkalla? Tai no jossain siellä. En mä tiedä, ehkä. Mutta minähän olen se laulaja ja sinä olit se toimittaja, koko Betsitownin toimittaja. Mikä sä olit? Ai mä? No, mä oon ainutlaatuinen muotinäyttelijä. Muusta ei ole tehty vielä oikein mitään, mutta koska mä oon uusi täällä. Ja mä oon ainut omaa laatuani tässä Betsitownissa. Mun muotosi tai näköisiä ei olekaan. Niin mä olen ainutlaatuinen muotinäyttelijä. Musta tehdään ehkä huomenna sellainen muotinäyttelijän video muotinäytökseen ja mä saan olla siellä muotinäytöksessä. Mä en tiedä voitaks mä. Mä oon ainakin ehdokkaana. Joo, seli. Meillä on vähän kiire. Niin. Ai niin joo, hei. Laitetaan kamat vaikka tälle. Tämmöiselle rullailevalle kärrylle. Siihen mahtuu ihan hyvin kamaa. No, ihan miten vaan. Okei, mitä sä otat mukaan? No, ainakin mä otan kännykän ja kameran. Apua, nämä meidän passit tippuu. Joo, tietty passit kärryihin ja tossa oli vielä yksi irtopassi. Juu, ja nyt mä laitan lempikorut. Paljon valikoimaa. Au. Näin, nyt se on kiinni. Laitan sen tuonne. Noin. Kiva korva. Kiva, kun annat mulle tän korviksi sellainen. Mitä? Näytänpä hyvältä. Mitä? Mitä te tuijotatte? Mitä? Miten sä saat noin hyvin valittua noit korut? Niin, harvinaisen hyvä asu. Kuten sanoin, mä oon tuleva muotisuunnittelija, jos voitan muotinäyttelyn. Joten minun pitää olla sievä. Jos saan tarpeeksi ääniä New Yorkissa, siellä julkaistaan minusta video. Mutta minäpä jään tähän, en halua laittaa vaatteita. Tää on sellaisia vaatteita. Tämä on ihan hyvä. En oikeastaan mäkään tarvii. Okei. Näin, hyvä. Minä otan nämä varalle, jos nämä yhdet menevät rikki tai jotain. Otan vara-aurinkolasit. Enkö se olekin hyvän näköinen? Jep. Tarvitsemme
vielä jotain? Ei itse. Puuttuuks meiltä mitään? Eväät tietty. Otin meille kaikille hieman evästä. 2 luukeksia ja fossiilinen leipää. Pitää laittaa ne tuonne kärryyn tai vaunuun, mikä nyt lieneekään. Mitä vielä? Mitä? No ei mitään. Lähdetään sinne lentokentälle. Menoksi. Nyt mentiin. Tuutteko te yhdet? Ai joo. Mene. Joo, minä tässä yritän ääräytä tästä ovesta. Otetaan ovi kiinni.